Jees, hello, se on Harri Alan psyko täällä. Ja mä ajattelin nyt kokeilla tämmöstä todella jännää juttua. Mä oon kattonut nyt aika paljon kaikkia kauhuleffoja. Jotenkin syksyllä iskee aina sellainen tietynlainen fiilis. Ja nyt kun on Halloweenkin tulossa, niin mä päätin kokeilla tehdä tämmösen pienen ns. Millaisen sanois? Leffa-arvostelun, joka kyllä nyt sitten vähän venähti. Tästä oli alun perin tarkoitus tulla joku ehkä maks 5 minuutin pläjäys, mutta tää sai nyt semmoset pikkuset eeposmaiset piirteet sitten. Mut joo, saattaa olla, että tämmösiä sitten tulee jatkossakin aina välillä, mutta älkää huoliko, en mä oo V-lokeja lopettamassa, enkä juomatestejä, enkä striimejä. Meikäläinen on vaan semmonen, että mulla pitää jatkuvasti olla jotain jännää projektia menossa. Ja ajattelin nyt sitten testailla tämmöstä. Mutta joo, mennään nyt asiaan ja otetaan ensimmäinen elokuva käsittelyyn. Vuonna 1989 julkaistu Pet Sematary, eli Uinu Uinu Lemmikki, niin perustuu Stephen Kingin vuoden 83 novelliin. Ja se on itse asiassa yksi mun nuoruuteni tärkeimmistä elokuvista. Ja tarinahan kertoo Creedin perheestä, joka muuttaa uuteen kotiin. Ja siihen perheeseen kuuluu lääkärinä toimiva Louis, sen vaimo Rachel, kaksi lasta, Kate ja Eli. Ja Eliä muuten näytteli kaksoissisarukset. Ja tietysti sitten kissa Church. Ja pian kuvioihin sitten ilmestyykin mukava naapurin papparainen Chad. Ja se tutustuttaa ton perheen metsän keskeltä löytyvään lemmikkien hautausmaahan. Ja ettei asiat nyt kuitenkaan olisi liian hyvin, niin ensimmäisenä työpäivänä Louis saa hoidettavaksi rekkaan törmänneen ja osan kallosta menettäneen Viktor Paskovin, joka sitten menehtyy hoitopöydälle. Ja toi jäpikkä on siitä jännä, että ekstroverteille tunnettuun tapaan, niin se ei osaa pitää päätään kiinni kuoleman jälkeenkään. Se nimittäin päättää antaa Louisille mystisen varoituksen. Ja kaiken lisäksi toi kuikelo päättää vielä yöllä tulla kummittelemaan Creedin asunnolle, vieden ton Louisin lemmikkien hautausmaalle, osoittaen jotain randomia risuröykkiötä, jota ei saa kuulemma ylittää. Ja toi on tosi mielenkiintoista. Jos joku mulle noin sanoisi, niin mulla heräisi kyllä saman tien mielenkiinto ja menisin tutkimaan paikkaa. Ja tähän väliin on muuten pakko sanoa, että Brad Greenquistin näyttelemä Viktor Paskovin kammottavan maskeerauksen takia niin kukaan ei uskaltanut istua sen vieressä ruokatauoilla. Mut joo, mennäänpäs takaisin elokuvaan. Sit kun kiitospäivänä toi muu perhe on poissa, niin Chad tulee kertomaan Louisille, että noiden rakas kissa on jäänyt rekan alle ja se lötköttelee siellä tien piantareella elottomana. Ja Chad sitten päättää ystävällisenä naapurina viedä Louisin hautaaman kissan just on kielletyn risukasan taakse, jossa sit sijaitsee vanha Mi'kmaq-intiaanien hautausmaa. Ja tää kyseinen hautausmaa muuten nykyään toimii jonkinlaisena kansanpuistona. Ja seuraavan päivänä Louis saa lisää ihmeteltävää, kun Church ilmestyy elävänä ja häijympänä takaisin kotiin. Louisin kerrottua sitten asiasta tuolle Chadille. Chad kertoo salaisuuden, että toi kyseinen hautausmaa herättää sinne haudatut takaisin henkiin. Ja vähän myöhemmin sitten Creedin perhettä kohtaa todellinen tragedia, kun niiden toinen lapsi, 2-vuotias Kate, juoksee tielle ja jää rekan alle kohtalokkain seurauksin. Ja hautajaisten jälkeen Louis alkaa sitten pohtimaan, että saiskohan hän herätettyä lapsensa vielä henkiin. Chad aavistaa tämän ja kertoo kauhutarinan menneisyydestä, jossa intiaanien hautausmaalle isänsä toimesta haudattu Timmy Baterman oli noussut ylös pahantahtoisena zombina tai siihen verrattavana oliona ja terrorisoinut kaupunkia. Tämä nyt ei kuitenkaan Louisia pysäytä, koska Louis haluaa lapsensa takaisin hinnalla millä hyvänsä. Yhtenä yönä Louis sitten päättääkin ryhtyä tuumasta toimeen. Se luikahtaa hautausmaalle, kaivaa poikansa ylös haudasta ja roudaa tämän tuolle kirotulle hautausmaalle. Samoihin aikoihin äitinsä kanssa isovanhemmillaan majaileva Eli näkee unen, jossa toi Viktor Paskov kertoo jotain pahaa olevan meneillään. Ja Rachel yliherkkänä päättää sitten lähteä takaisin kotiin katsomaan, että mitä vittua siellä oikein tapahtuu.
Samoihin aikoihin Cage kömpii sitten ylös haudasta ja palaa kotiin. Se pöllii isältään skalpellin ja suuntaa Chadin talolle ja tappaa ton papparaisen. Tarina muuten kertoo kans, että tuolla elokuvan kuvausvaiheessa oli paikalla piipahtanut poliisit ihmettelemässä maskina käytettynä päätä, kun oli luullut sitä oikeeksi. Mutta joo, tänä aikana Rachel pääseekin sitten kotiin Viktor Paskovin haamun ystävällisellä avustuksella. Hauska yksityiskohta on muuten, että rekka, jolla Rachel taittaa loppumatkan, sisältää numerot 666. Paha enteistä tosiaan. Tämän jälkeen Rachel päätyy Chadin talolle ja kohtaa siellä sitten loppunsa zombipoikansa toimesta. Samoihin aikoihin Louis sit herää kotoaan ja huomaa mutaset jalanjäljet lattiassa ja tajuu, että Cage onkin noussut kuolleista. Se saa soiton naapurissa olevalta Cageiltä, joka sanoo leikkineensä Chadin ja äitinsä kanssa. Tämän jälkeen Louis sitten alkaa tajuamaan tekojensa seuraukset ja päättää suunnata tuonne Chadin kämpille. Ensin tappaen morfiinilla niiden epäkuolleen kissan. Naapurissa Louis sitten löytää ton Chadin runnellun ruumiin. Pian tämän jälkeen se myös kohtaa kaulakiikussa keinuvan vaimonsa, Catesin samalla nauraen paskasta nauruu vieressä. Melkoinen kakara kyllä. Tässä kohtauksessa muuta käytettiin nukkea, niin kuin myöskin pikku Catesin niin sanotuissa action-kohtauksissa. No, pienen taistelun jälkeen Louis törkkää poikaansa sitten kuolettavan piikin ja sytyttää talon palaamaan, ottaen sieltä mukaansa vaan ton Rachelin ruumiin. Ja pienenä yksityiskohtana pitää sanoa, että tätä taloa ei tässä muodossaan muuten ole olemassa, vaan se ympärille rakennettiin tietynlaiset kehikot, ettei toi varsinainen talo tuhoudu tuossa tulipalokohtauksessa. Lopussa Louis sitten suuntaa tuolle kirotulle hautausmaalle kuoppaamaan vaimonsa Paskovin haamun kieloista huolimatta. Ja myöhemmin Rachel palaa kun palaakin kotiin, ilmeisesti tappaen Louisin. Ja tosiaan itselle tämä meikäläisen syntymävuonna julkaistu elokuva teki teini-iässä kyllä erityisen vaikutuksen paristakin syystä. Ensinnäkin tämä sai mut kiinnostumaan kauhuelokuvista entistäkin enemmän, ja toiseksi tämän kautta mä tutustuin Ramonesiin elokuvan lopputeksteissä soivan Pet Sematary-biisin ansiosta. Ramonesiin tutustuminen sai mut sitten taas tutustumaan muuhunkin punk-henkiseen musiikkiin, ja sehän johti sitten lopulta oman soittoharrastuksen aloittamiseen. Toi Stephen Kingihän on tosiaan kova Ramones-fani ja se pyysi bändiä kirjoittamaan tunnusbiisin elokuvalle. Ja tosta biisistä tuli myöhemmin myös yksi Ramonesin tunnetuimmista biiseistä. Ja itse asiassa tota elokuvaa markkinoitiin vuonna 1989 jakamalla ton Pet Sematary single-biisin mukaan kirurgien kasvomaskeja. Ja tää itse elokuva nautti kauhuelokuvapiireissä tiettyä kulttimainetta. Eikä mielestäni kyllä turhaan. Nykyaikaan tämä ei varmaan enää samaa vaikutusta tee esimerkiksi efektien puolesta. Mutta tietynlainen epätoivoinen tunnelma toimii kyllä ainakin meikäläiselle edelleen. Ja hauskahan tässä on se, että monet niin kuin ysärillä lapsuutensa eläneet on saanut traumat leffassa esiintyvästä Rachelin siskosta, eli Zeldasta, jota muuten by the way näytteli mies. Itteeni sitten taas kammoksutti Paskow, joka loppupeleissä on ehkä leffan yksi kilteimmistä hahmoista. Ja tämä leffa tosiaan tulee katsottua varmaan kerran vuodessa uudestaan ja uudestaan. Ja aina se jotenkin toimii. Ja tosiaan Kingillä on tapana tehdä aina pieniä cameo-rooleja sen kirjoihin perustuvissa elokuvissa, ja tämäkään ei ollut poikkeus. Tässä se toimii hautajaisissa pappina. Mutta joo, mä itse antaisin tälle elokuvalle arvosanaksi 8/10. Mä käytän nyt tämmöistä arvosteluasteikkoa, koska 1-5, niin se on ehkä vähän harhaanjohtava näissä leffajutuissa. Mutta joo, tää oli nyt tässä tältä erää ja katsellaan nyt mitä tulevaisuudessa tapahtuu, että tuleeko tämän tyylisiä videoita lisää. Ja mielipiteet saa tosiaan kertoa kommenteissa, jos olette jaksanut katsoa tämän loppuun. Mutta joo, ei tässä muuta. Palaillaan asiaan. Moro!